Ja sitten Gaborik Jurtsina ovat viivalla. Dimitra Gaborik lataa ylärimaan ja katsotaan, puhelimessa käydään. Toinen päätuomari näyttää heti, että puhelimeen mennään. Menee, eipäs menekään keskialueelle. Nyt on nopeasti siellä Raimer jälleen paikalla. Loistavasti pelasi ja liikkui. Sitten Raimer uudelleen kimppuun. Ja sitten tulee Raimer. Ja lähtee kolmella pelaajalla karkuun. No niin, no nyt tässä tulee mielenkiintoinen tilanne. Nyt tässä tulee todella mielenkiintoinen tilanne. Oho! Nyt mennään nimittäin puhelimeen ja sitten saman tien tulee vielä saksalaispelaajalle läpiajo. Tämä on todella erikoinen tilanne nyt, koska siellä on edelleenkin katsottavissa se Slovakian maalipaikka ja samaan aikaan sitten Patrick Raimer spurttaa, kun joukkue pelaa kolmella pelaajalla karkuun ja siinä vedetään kylmän viileästi jalat alta. Marjan Hossa liukuu sinne. Ja nyt sitten seuraamaan todella mielenkiinnolla. Tässä tulee tämä veto. Seurataan nyt sitä sitten, koska sitä mennään tarkastelemaan. Kyllä se ylärimassa taitaa käydä. Nykyisin vedot ovat aavistuksen verran nopeita, että siellä joudutaan nyt tarkkaan seuraamaan, mikä tämä tilanne on. Joka tapauksessa onpa dramaattinen ottelun alku. 11.15 on erää jäljellä. Ja tosiaan molemmissa päissä tapahtuu. Gaborik seurailee siinä koko ajan tarkkaavaisena, mitä tapahtuu. Ei maalia. Ja niin kuin näette, kiekko on viety keskiympyrään. Eli ensin tarkastetaan Slovakian maalitilanne ja sen jälkeen Patrick Raimer ja rangaistuslaukaus. No niin, tämähän olisi dramaattinen tilanne. Patrick Raimer ja vetää ja Jaroslav Halak torjuu. Ensimmäisen laukauksen Halak torjuu, sehän riittää. Siinä jatkotilanne tulee. Joka tapauksessa pelissä on valtaisa dramatiikka, kun 11.15 on erää jäljellä. Ensin katsotaan maalitilanne. Raimer pääsee, kun Saksa pelaa kolmella pelaajalla karkuun. Ja sitten rankkari, jonka Halak torjuu. Ja tällä tavalla se homma kuivuu kokoon. 12 sekuntia 5-3 vastaan, 16 sekuntia ylivoimaa. Siinä on Slovakian tilanne, mutta tuli pahan peliin värinää heti välittömästi. Tähän jäävät syötöt taakse. Sitten Kristof Ullman hyökkäysalueelle. Samantien Marcel Müller tulee takaa. Ullman uudelleen ja Ullman kääntää loistavasti Marcel Müllerille ja oli upea maali. Kerta kaikkiaan upea maali. Marcel Müller napauttaa Saksan 1-0 johtoon Kristof Ullmanin upeasta syötöstä. Ja näin tällä saadaan porukka vähän hiljenemään täällä Bratislavan hallissa. 4.51 pelattu ottelun toista erää ja Marcel Müllerin maali, mutta siinä Kristof Ullman kyllä tekee todella hienon esityön. Katsokaas vielä tätä Ullmanin taiturointia. Hän saa sielläkin pomppukiekon itselleen ja malttaa odottaa. Ja näin Marcel Müller pääsee kiskaisemaan kiekon häkkiin. Müller rakentaa sitä ensin itse siinä ja saa sitten vielä loistopassin. Ja niinpä tämä tosiaan tällä kaudella Torontossa pelannut pelaaja. Marcel Müller pelasi 3 ottelua siellä tulokaskaudellaan. Ei olisi AHL-liigan pelaaja, mutta nyt tulee auttamaan Saksa maailma. Kova on vyöry, Saksa kestää. Schütz purkaa, Hossa. Ja nimenomaan siis Marjan Hossa. Ja häneltä kiekko ryöstetään väkisin pois. Sitten vasta hyökkäys, katsokaa. John Tripp tulee loistavasti ja lataa 2-0. Marjan Hossa menettää kiekon keskialueella. Ja hampurin kokenut John Tripp lataa 2-0. Kerta kaikki sen loistava vasta hyökkäys. Ja mistä se lähtee? Supertähti Marjan Hossan ylipitkästä vaihdosta. Kiekon menetyksestä ja John Tripp 33-07. Sieltä puuttuu ylärekisteristä pari hammasta, mutta hymy on kaverilla sellainen, että sillä pääsisi parempaankin kilpailuun mukaan. Ja upea on tämäkin maali. Katsokaa vielä Hossaa, näin sitä vain napataan kiekko. Sytskarvaa, pelaa nopeasti sen itselleen takaisin. Ja sitten John Ribbin hampurin miehen veto. Ja sinne värisee yläkulmaan ohi Jaroslav Halakin. Ja Saksahan laittaa tässä nyt Slovakian todella kovaa. Ja sinne veto lähtee, ohi menee. Ja Saksa kestää, Korbinina Hultzer. Ja Saksa pääsee saman tien myöskin ylivoimahyökkäykseen. Marcel Müller painaa Kristof Ullmanille. Grüger on kentällä tai lähtee saman tien vaihtoon. Saksa täysi lukuinen. Ja sinne keskustaan tulee loistava veto. Ja 3-0! Ollalalala! 3-0 iskee Frank Hörtler. Ja nyt tulee kyllä kuumaa. Nyt tulee kuumaa vettä jaloille. Kerta kaikkiaan tulee rajusti kuumaa vettä jaloille, nimittäin välittömästi, kun joukkue on täysi lukuinen.
Puolustaja Frank Hörner saa namupassin. 36-35 kokonaispeliaikaa käytetty. Ja täällä saksalaiskannattajilla on hulapalo valmis. Ja kukapa muukaan kuin Christoph Ullmann jälleen siihen Hörtlerille. Ja kyllä saksalaispelaajien vedot ovat tänään olleet todella paikoillaan. Christoph Ullmann loistavaa ottelua pelaava saksalaishyökkääjä. Ja puolustaja Hörner, jota ei kyllä kauheasti maalintekotalkoissa ole nähty Saksan maajoukkueessa. Se oli neljäs maajoukkueen maali. Nikolai Kotsch, John Riepe. Nyt ei ole Saksa kieltämättä muutamaa minuuttia päässyt kunnolla omalta alueeltaan pois. Sitten kun Kullan hyvä katko ja sitten syöttö siihen saman tien Nikolai Kotschille. Anteeksi, sieltä tulee takaa Kevin Lavely. Laukaus, jonka helposti torjuu Halak, mutta John Riepe irtokiekkoon ensimmäisenä. Ja pyöräyttää loistavasti ja kyllä peli alkaa olla selvä. Nimittäin John Riepe tarjoilee ja sieltä takaa tulee Felix Schütz ja napauttaa suoraan syötöstä. Saksa on tehnyt ilmiömäisen komeita maaleja tässä ottelussa ja hiljentää täydellisesti Bratislavan hallin. On tämä kaameassa vireessä tämä Saksan joukkue. Nyt tästä ei pääse kyllä yhtään minnekään. Ensimmäinen hyökkäys. Ensin Halak torjuu, mutta sen jälkeen kun Lavelin laukaus kimpoaa kulmaan, niin katsokaa mitä John Tripp tarjoilee ja katsokaa mitä tekee Ivan Baranka maalin edessä. Huiskii kaikkea muuta kuin kiekkoa. Ei pidä edes miestään, vaan huitaisee vielä siitä kiekon ohi tuolla tavalla noin. Ja kaveri pyörii kuin karusellissa ja takaa tulee sitten Felix Schütz ja iskee pelin neljään. Ei pääse sieltä omalta alueeltaan minnekään. Sitten Naji. Nyt on otettu kentälle myöskin ensimmäistä kertaa numero 14 Stefan Ružička tuomaan vähän. En tiedä sitten mitä tuomaan. No nyt sitten se kiekko menee maaliin. Ladislav Nadžiko sen tekee, eli kyllä tässä Slovakia nyt sitten saa sen kavennusmaalin aikaa. Nyt se pomppaa vähän omituisesti sinne ja 4-1 joukkue kaventaa. Vieläkö se pystyisi tästä sitten nousemaan tästä sillasta? Ensimmäistä kertaa kiekko saadaan Saksan maaliin. 45-26 on peliaikaa käytetty. Ladislav Nadži maalin tekijänä. Tästä se lähtee vähän harmittomasta tilanteesta. Nadži antaa Bartetskolle. Bartetsko Nadžille ja sinne se sitten kyllä. Nadži sitä komeasti kääntää Kai Hospeltin vartioinnista huolimatta kiekon maaliin. Ja tällä tavalla sitten näyttää esimerkkiä, että yritystä pojat, kyllä se sieltä tulee kun yritetään ja se kimpoaa sinne Batcholdin ohi 4-1. Nadži Zatan sitten siellä on Stümpel kolmantena lenkkinä ja sittenhän täällä myrvintä alkaa, jos Slovakia pystyisi tässä maalin tekemään, koska peliaikaa vielä 12 minuuttia vähän reilusti jäljellä ja ylivoimapeli lähtee käyntiin. Bondratski odottaa viivapelaajana, sitten maalin eteen tulee veto ja tulee maali. Stümpel iskee 4-2. Kyllä Slovakia tulee peliin mukaan. Josef Stümpel maalin edessä, irtokiekko on ensimmäisenä, se toimitetaan maalin edustalle niin kuin pitääkin. Ja tällä tavalla Slovakia on kaventanut 4-2. Näinköhän se tästä vielä nousee, ylivoima maali. Josef Stümpel maalin tekijänä, 47-49 ylivoima maali. Siinä oli peruspeli ja peruspeli tarkoittaa sitä, että puolustaja toimittaa kiekon tässä tapauksessa. Se toimittaa Nadži maalin eteen, Batchold torjuu eteensä ja Josef Stümpel siirtää kiekon häkkiin. Ja niinpä Nadži on näköjään nousemassa kovaan rooliin tässä. Hän teki maalin ja saman tien oli syöttämässä maalia. Ja tässä ajassa Saksa ottaa myöskin ihan oikein aikalisän. Se oli Uwe Krupilta ihan oikein tehty, koska nyt ovat hyvät teukut. Kohta ottelu 3-0 edeltä. Dimitra. Oi. Ja sieltä tulee. Nyt Batchold torjuu pahasti eteensä ja Pavol Dimitra iskee irtokiekon häkkiin. Ja Slovakia tekee kolmannen maalin. Kyllä se sieltä näköjään nousee. Ja täällä räjähtää koko halli ilmaan. Koska Pavol Dimitra siirtää Batcholdin torjuman kiekon maaliin. Ja vielä on 7-17 peliaikaa jäljellä. Valtaisa ottelu. Kerta kaikkiaan valtaisa ottelu. Saksa on aikalisän pitänyt. Tämä tulee sillä tavalla, että nyt ei ollut kovin vaikea laukaus edes, mutta niin siinä vain käy, että kun se suoraan kimpoaa Dimitralle, niin siitä on helppo pistää tyhjään häkkiin. Tämän maalin tekee Hossan laukaus. Ehkä pikkaisen siinä ylitorjuu. Hyökkäysvän aloitukselta nopeasti vie kiekon. Frank Hölder ei pysty pitäyttämään Marian Hossa. Dimitra maalille, oi, Dimitra ohjaa ohi siitä loistavan Marian Hossan syötön ja sitten Saksan vasta hyökkäys, siinä oli 4-4. Katsokaa Barankka ja katsokaa Marian Hossa, vyöryy kuin
veturi sieltä ja Demitralle loistava. Sinne painaa sitten Hossa, lataa, Batsol torjuu maalin kulmalla. Siellä heittäytyy Dietrich kiekon eteen. 10 sekuntia vielä jäljellä, sieltä tulee seuraava veto, Batsol torjuu. 7 sekuntia peliaikaa jäljellä. 7 sekuntia näyttää kello tällä hetkellä, mutta luulen, että se voi olla sekunnin enemmän. Mutta luulijoille tiedon väärätti, mutta se on varma, että Saksa, jos voittaa tämän ottelun, tekee toisen jättiylätöksen näissä kisoissa. Aloitusvoitto tulee vielä Slovakialle ja sitten viimeiset sekunnit. Nyt on pakko tulla, Demitra laukoo ja Demitra laukoo, Batsol torjuu. Ja näin se on, että Saksa vie tämän ottelun. Saksa vie tämän ottelun numeroin 4-3. Toinen jättipaukku näissä kisoissa on tosiasia.